Mitä tarkoittaa, kun puhutaan suurtehoimuroinnista? Suurtehoimurointi on alipainella toimiva imuyksikkö, joka toimii rakennusteollisuudessa sekä tuotantoteollisuudessa. Kaikki sellaiset paikat, missä on ahdasta ja mihin ei välttämättä esimerkiksi kaivinkoneella pääsisi, niin siellä suurtehoimurointi on paikalla. Me voimme tarvittaessa rakentaa imuletkulinjaa autolta kohteeseen vaikka 100 metriä ja imuteho kyllä riittää. Se, mitä suurtehoimuroinnilla voidaan imeä, niin on käytännössä kuivia materiaaleja, kuten pöly, sora, hiekka, jossain määrin savikin menee, erinäiset eristeet ja purkujätteet. Eli toisin sanoen kaikki materiaali, mikä menee kuustuumaisesta letkusta läpi. Mihin se imetty materiaali sitten toimitetaan? Jos puhutaan maa-aineksista, niin maa-ainekset menevät maakaatopaikalle. Jos puhutaan muista kuivista materiaaleista, kuten eristeistä, niin ne viedään myös kaatopaikalle asianmukaiseen kierrätykseen. Eli käytännössä kaikki imuroitu materiaali lähtee jatkokäyttöön. Suurtehoimuautolla voidaan myös puhaltaa, jolloin puhutaan suurtehopuhalluksesta. Se, mitä niillä pystytään puhaltamaan, on sepeliä, paahtolasia sekä lekasoraa. Jos teillä on kohde, jossa voimme olla avuksi, älkää epäröikö hetkeäkään ottaa yhteyttä.